Valmistaudu uskomattomaan seikkailuun ensimmäisen Mooseksen kirjan parissa. Tässä jännittävässä videossa kerromme, miten Jumala loi maailman, alkaen valon ja pimeyden erottamisesta ja päättyen kaikkien luonnon ihmeiden luomiseen. Tule mukaan ja opi, miten kaikki alkoi, ja ihastele Jumalan luomistyön ihmeellisyyttä. Alussa, ennen kuin mitään muuta oli olemassa, oli vain Jumala. Sitten Jumala päätti luoda maailman. Raamattu kertoo tämän uskomattoman tarinan ensimmäisessä Mooseksen kirjassa. Ensimmäisenä päivänä Jumala sanoi, tulkoon valo. Ja valo tuli, erottaen päivän yöstä. Jumala näki, että valo oli hyvä. Toisena päivänä Jumala loi taivaan. Hän erotti vedet taivaan alla vesistä taivaan yläpuolella. Kolmantena päivänä Jumala kokosi taivaan alla olevat vedet yhteen paikkaan, ja kuiva maa ilmestyi. Hän kutsui kuivaa maata maaksi ja koottuja vesiä meriksi. Sitten Jumala loi kasveja, puita ja kukkia peittämään maan. Kaikki alkoi muuttua värikkääksi ja kauneiksi. Neljänä päivänä Jumala loi auringon paistamaan päivällä ja kuun ja tähdet valaisemaan yötä. Hän asetti ne taivaalle merkitsemään päiviä, vuodenaikoja ja vuosia. Viidentenä päivänä Jumala täytti meret kaloilla ja muilla vesieläimillä. Hän loi myös lintuja lentämään taivaalla. Jumala näki, kuinka ihmeellisiä ne olivat, ja käski niitä lisääntymään ja täyttämään meret ja taivaat. Kuudentena päivänä Jumala loi kaikenlaisia eläimiä elämään maalla. Oli suuria ja pieniä eläimiä, villejä ja kesyjä eläimiä. Sitten Jumala teki jotain todella erityistä, hän loi ihmiset, miehen ja naisen. Hän loi heidät omaksi kuvakseen ja antoi heille koko maailman hoidettavaksi. Hän käski heitä huolehtimaan eläimistä ja kasveista ja saamaan lapsia, jotta ihmiset täyttäisivät maan. Lopulta, seitsemäntenä päivänä, Jumala oli saanut luomistyönsä valmiiksi ja hän lepäsi. Hän siunasi tämän päivän ja pyhitti sen, koska se oli päivä, jolloin hän lepäsi kaikesta luomistyöstään. Tämä on tarina siitä, miten Jumala loi maailman 6 päivässä ja lepäsi 7. päivänä. Se on tarina siitä, miten kaikki alkoi ja kuinka Jumala loi maailman niin huolellisesti ja kauniisti. Tämä muistuttaa meitä siitä, että kaikki maailmassa, suurimmista vuorista pienimpiin olentoihin, on osa Jumalan ihmeellistä luomistyötä.